Tervetuloa vlogiin. Vedetään välillä ihan ensimmäisellä kotimaisella. Meikäläistä on pikkuhiljaa ruvennut tulla sellainen kahvihifisteriä. Se kaikki oikeastaan lähti tästä. Eli menin ostamaan nimeltä mainitsemattomasta saksalaisputiikista tommosen kahvimyllyn. Sitten ostin sieltä myös kahvipapuja. Ne oli aivan, no sanotaanko, että se makuelämys ei niin hivellyt omia makunystyröitä. Usein punaposkille, kun vetää vähän chufeen. Ne pavut sitten tuli ja meni, ja nyt sitten ostin ihan vähän erilaisia papuja. En tiedä, onko nääkään nyt sen parempia sitten, mutta ainakin mun makua enemmän miellyttää. En mä nyt joka kerta tällä tavalla kahvia keitä, mutta aina silloin tällöin. Nytkin kun tuli perjantaina töistä kotiin, niin oli ihan mukava vähän siinä niin sanotusti kahvia uuttaa. En tiedä, se on ehkä enemmän sitten se prosessi siinä, niin kun, se on vähän niin kuin oluen panemisessakin, että kun sä teet alusta asti itse sen, niin siinä tulee semmoinen fiilis, että no nyt tulee hyvää. Onhan se nyt ihan taivaahan tosi, että noin markettikahvit, niin eihän ne nyt ole mitään. No, se on sitä perushuttua. Ja voisin kuvitella, että noi pavutkin, mitä mä nyt ostin, niin ei nekään nyt varmaan niin kuin ihan parasta mahdollista ole. Mutta kuitenkin, kun ne on papuina, niin oletetusti ne kestää vähän pidempään. Ja sitten kun ne jauhetaan, niin on ne nyt pikkusen tuorempaa tavaraa kuin tommonen perusjuhlamokka, mikä on jauhettu joskus. En tiedä koska. Kertokaa omia mielipiteitä. Löytyykö teistä yhtään semmoista pientä kahvihifistelijää tai muutakaan ruoka- kautta juomahifistelijää? Tuli juomista muuten mieleen. Mähän en ole siis sinänsä mikään niin sanotusti tiukkojen viinojen ystävä. Olut on ihan ok, mutta muuten ei, mutta aina välillä sitten tulee maisteltua viskiä. Nyt mä ostin tämmösen. Ajattelin sitä illalla pienen siivun maistaa, että minkä muista on. Pakenin tänne tyttären huoneeseen vähän pelailee. Tää on niitä harvoja hetkiä, kun pääsee ihan itsekseen vähän jauhaan pleikkaa, koska poika pelaa boksilla alakerrassa. Se piti vielä sanoa vlogaamista, että nyt kun on tällä kanavalla vlogannut nyt muutaman päivän, niin on jotenkin saanut taas niin sanotusti rytmistä kiinni. Täällä on jotenkin hauska vlogata. Mä en osaa selittää minkä takia, mutta se vaan on. Mä nyt koitan niin ahkerasti tällä vlogata niin kauan kuin tää mulla nyt testissä on. Ja toivottavasti mä saisin jotain muutenkin Canonin kameroita testiin. Mutta nyt mennään näillä. Sit vähän pelaillaan. Näettekö muuten mikä tuo taustalla on? Tossa noin. Siellä lonkkari. Mun piti jo tänä kesänä, tai siis niin kuin edellisenä kesänä, hankkia itselleni oma longboard ja vähän lähteä teloa itteeni tonne kylille, mutta en sitten vielä. Mutta jos sitten vaikka nyt tulevana kesänä. Stefania ja Kaima, täytyy teiltä ottaa sitten vähän vinkkiä siihen touhuun. Mä en ole meinaan laudan päällä ollut sitten vuoden 90 jotain, eikä silloinkaan ollut kauhean hyvä, niin saa nähdä mitä siitä tulee.